Tämän sodan alkuvaiheissa on ollut niin sanotulla kaukopartioilla erittäin tärkeitä ja vaativia tehtäviä. He ovat tuoneet sieltä jostakin kaukaa aina Viipurin takaa tärkeitä tietoja, joiden pohjalla on sitten voitu asioita kehittää eteenpäin. Olen saanut tänne mikrofonin ääreen erään tällaisen kaukopartion osan sen miehistöstä. Tämä kaukopartio on suorittanut erittäin arvokkaan tehtävän ja tavattoman jännittävän matkan suorittanut. Minulla on tässä vieressäni eräs kapteeni V, joka voi kertoa lähinnä, ketä tähän partioon kuului. Herra kapteeni, voisitteko vähän lähemmin selostaa, montako miestä tähän kaukopartioon kuului ja mikä oli tämän partion tehtävänä? Tähän partioon kuului kaiken kaikkiaan 8 miestä. Partian oli lähettänyt korkein sotilasjohtoporras, ja sen tehtävänä oli kulkea aina vanhalle rajalle saakka. Tehtävänä tiedustella matkalla olevat sotilaalliset kohteet sekä varsinkin liikenne Viipurin eteläpuolella Pietarin ja Viipurin välisellä rautatiellä sekä Kivennavan maantiellä. Mistä päin nämä partion jäsenet olivat kotoisin? Tunsivatko he maaston siellä? Partion jäsenet olivat kaikki kotoisin luovutetulta alueelta, etupäässä Kivennavalta, Terijoilta ja Uudelta kirkolta. He tunsivat siis maaston tällä korkeudella varsin hyvin. Voisitteko mainita joitakin nimiä tämän partion jäsenistä? Partion johtajana toimi kersantti Tolvanen, oli kotoisin Kivennavalta. Jäseninä partiossa olivat Vänrikki Paavilainen, Vääpeli Porvali, kersantti Pikkanen, kersantti Kärpänen sekä alikersantit Vist ja Lassila. Jaha. Ja alikersantti Honkanen. No mitenkä tämä partio suoritti tehtävänsä? Täyttikö se ne odotukset, mitä sillä asetettiin? Kyllä. Partio täytti täysin ne odotukset, mitä ja suoritti ne tehtävät, mitkä sille oli annettu. No, voisiko kapteeni ohjata tässä näitä partion jäseniä vähän alkuun, mistä tämä partio lähti sinne Ryssän puolelle liikkeelle? Partio läksi liikkeelle tarkemmin paikkaa määrittelemättä läheltä Viipurin Lappeenrannan maantietä. Jaha. No ehkä minä saan tässä vähän kysellä näiltä partion jäseniltä jotakin. Olkaa hyvä. Tässä on Vääpeli Porvali vai? Kyllä, herra kapteeni. Tulkaapa vähän tähän lähemmäksi. No, mitäs siinä alkumatkalla, mitä seikkailuja teillä oli siinä? Voisitteko noin suoralta kädeltä vähän kertoa? Ensinnäkin tietysti tulisi tuo rajan ylitys, joka aina on vaikea tämmöisille matkoille lähdettäessä. Niin. Mutta meillä onnistui sikäli hyvin, että silloin kun joudumme rajan tai tämän linjan ylittämään, niin vihollinen ampui tykistöllään, joka auttoi meitä erinomaisesti siis ylittämään tuon linjan. Jaha. Ja tässä muodossa me pääsimmekin aika hyvästi vihollisen huomaamatta heidän puolelleen. Jaha. No minnekä te ensinnä menitte siellä? No ensinnä oli ainakin se kylä, johon me menimme lähin, jonka minä siinä tiesin. Oli Pihkalan kylä, jonka pohjoispuolelle me ensin oli meidän tavoite. No oliko siellä ryssiä? No kyllä niitä oli siellä, mutta me koetimme kuitenkin välttää ja näyttäytyy niille, kuten meidän tehtämme edellytti. Jaha. No entäs sitten edelleen? Siitä edelleen jatkoimme
Siinä olisi aika paljon paikkaa, mutta seuraava pää oli Karjalan rata, tai seuraavan tavoitteemme. Jaha. No, saitteko te mitään aikaan siellä radalla? Niin, kyllä, jos niitä nyt tässä tarkemmin saa mainita. Kyllä, me radan panostimme 2 kohtaa, jossa me henkilökohtaisesti totesimme, että juna suistui radalta. Ja toinen aikapanos, joka oli 18 tuntia tämän edellisen räjähdyksen jälkeen, siis seuraavana päivänä mahdollisesti räjähti silloin, kun ryssät oli sitä junansa siellä purkamassa. Tai selvittämässä sitä ruuhkaa, joka oli syntynyt radalle. Jaha. No mitenkä te siis suorititte kävellen koko matkan vai? Kävellen koko matka. No eikö se ollut aika rasittavaa tämmönen suunnistautuminen siellä erilaisissa maastokohteissa? No se nyt on ymmärrettävää, mutta siellä oli meillä aika paljon maastoa tunteva mies, joka osasi johtaa meitä siinä maastosta niin hyvin, jossa selviytymme aika hyvin. No minä kuulin, että te yrititte vähän ryssiltä autoja saada sillä matkalla. Mitenkä se onnistui? No siitä on päätetty, että kertoo tuo eräs muu toverimme, joka siinä. Jaha. No niin, tässä on lähinnä. Kerhontti Pikkanen vai? Juu. No tehän voisitte kertoa siitä, miten te jahtasitte niitä ryssien autoja. Niin, me olimme siis matkasta väsyksissä ja ajattelimme, että pieni autokyyti olisi ehkä tarpeellinen meille. Ja senpä takia ajattelimme ja päätimme ottaa auto. Jaha. Ja tätä koetimme jo monessa eri paikassa, onnistumatta kumminkaan siihen. Sitten olimme Kivennavan tiellä, niin kutsuttu Sulasuon notkossa. Ja silloin päätimme taas ottaa auto, jolla olisimme päässeet tänne Mustalle-mäelle. Ja siinä kulki autoja, mutta nämä olivat kaikki, siis eivät sopineet meille. Mutta sitten kumminkin minä päätin, että nyt seuraava auto mikä tulee, niin että otamme sen. Tässä oli minun apunani alikersti Visti. Ja niin tulikin eräs kuormavaunu Kivennavan suunnasta. Me nostimme käden ylös tiellä ja pysäytimme tämän. Ja sitten pyysimme jotain papereita, että tarkastamme, onko heillä liikkumisoikeus. Te olitte niin kuin passipoliiseja. Aivan. Mutta tämä ilmoitti, ettei heillä ole mitään papereita, eivätkä he tarvitse mitään papereita. Mutta sitten samassa nämä huomasivat, että me emme ole kai ryssiä. Siis meillähän oli suomalaiset lakit päässä ja puseero, alikersti Vistillä oli puseero, suosikuntapuseero päällä. Tämä huomautti, että älkää tehkö heille mitään, että meidän omat vaunut tulevat perässä. Ja tämä alkoi kaasuttaa vaunullaan jo, siis että lähteä, mutta minä katsoin parhaaksi sitten tämän ehkäistä ampumalla molemmat ryssät siihen. Alikertti Vista ampui toisen ja minä ammuin toisen. No oliko se kelvollinen vaunu sitten? No sitten me huomasimme sen, että se olikin puukaasutin ja alikertti Vista oli auton kuljettaja, mutta hän ei osannut ajaa puukaasutin. Ette saaneet autoa liikkeelle ollenkaan? Emme saaneet autoa liikkeelle. Ja sitten heti piti saada uusia parempi vai? Juu. Siihen tulikin sitten 2 vaunua heti saman tien, jossa olivat 2 kuljettajaa molemmissa vaunussa. Ja me ammuimme ne ilman muuta siihen. Autot suistuivat tien ohen, jotka taas olivat vaikeat saada meille, koska ne olivat ojassa. Tämän jälkeen tuli Viipurista päin taas kuormavaunu, jolle teimme taas saman pelin. Sen jälkeen tuli eräs henkilövaunu, jossa oli 4 upseeria. Hieno virtaviiva oli tämä ja mä ajattelin, että jaha, tässähän nyt tuleekin meidän vaunu. Ja ammuimme sen siitä, mutta taas oli huono onni meillä. 2 miestä siitä kaatui etupenkiltä ja 2 takaistuimella olevaa hyppysivät tielle ja koittivat tulittaa meitä noilla nakalillaan. Mutta onnistumatta kumminkaan siinä, sillä me olimme taas hieman parempia siinä. Ja sen jälkeen tuli tuo panssariauto siihen, joka pikkusen meitä häkellytti, mutta mitäs siinä, kun se ei ampunut meitä, niin annoimme sen olla siinä tiellä. Ja tämän jälkeen tuli tavaravaunu
joka oli täys ryssiä. Siis lava oli täynnä. Kersti Kärpänen oli tämän auton noin 15-10 metriä tästä autosta tien puolessa ja minä olin taas tällä vastapuolella. Kersti Kärpänen avasi tulen tähän vaunuuni sivusta ja minä ammuin edestä, joten tämä tuli tuhottua siihen. Lavaa puhdistettiin siis. Joo, siitä ei todennäköisesti päässyt ketään lähtemään. Sen jälkeen me katsoimme parhaaksi vetäytyä vähän turvallisemmin seuduille ja kokoonnuimme tästä tiestä noin 200 metriä vasemmalle. Ja jatkoitte matkaa? Ja jatkoimme matkaa siitä sinne järvelle, eräälle järven rantaan, jossa Onkamojärven rantaan, jossa työstä lepäsimme ja otimme aurinkoa ja uimme. No se virtaviivainen auto jäi sinne siis? No se jäi meistä sinne. Ja sen jälkeen emme ole enää yrittäneet autoa. Jaha. No Kerhantti, miten te tulitte ruuasta siellä toimeen? Eikö siellä ollut aika vaikea saada sapuskaa sillä matkalla? Minkälaisia eväitä teillä oli? Herra kapteeni, meillä oli sissimuonaa mukana ja jonkun verran oli välillistä muonaa, että alkumatka 8 päivää tultiin verrattain hyvin toimeen. Joo. Ja sitten me erinäisillä välineillä saimme hätähuutoja lähetettyä, että nyt olisi muonaa sopiva saada sinne ja päivä vartuttiin ja sitä ei vaan rupea kuulua. Ei. Illalla tuumattiin, että täytyy tässä ruveta hommaamaan muonaa itse, koska sitä ei muualta rupea saamaan. Ja niin me sitten lähdettiin sinne erääseen kylään. Vähän Konnun kylään lähdettiin pikkusen niinku eväitä hommaamaan. Jaha. Ja no löytyykö niitä? No kyllä me oikeastaan sieltä löydettiinkin niitä. Kananpaistia vai? Kananpaistia, meillä oli tähtäimessä vähän putrikkia, lehmää ottaa sieltä. Oikein. Kyllä me lehmäkin olisi saatu, mutta me sitten samanaikaisesti, kun sen navetan luona häärittiin, siinä muun muassa Kersantti Pikkanen kävi lypsämässä lehmän välillä. Toiset konepistoolilla varmisti. Ja minä sieltä 3 kanaa kahveerasin navetasta, mutta yksi pääsi karkuun. Samanaikaisesti kun tämä tapahtui, niin huomattiin, että lentokone tuli siihen paikan ylle, jossa meillä oli tämä muonan täytennysmäärä tapahtunut. Niin. Ja se teki siinä muutamia syöksyjä ja me arvattiin siinä, että tämä varmasti oli oma kone, niin päätettiin, että käydään katsomassa ja sen jälkeen vasta, ellei ole mitään pudotettu, niin sitten otetaan se putrikki sieltä navetasta. Ja kyllä se aika mukava vaikutuksen teki, kun mentiin sinne, kun siellä 3 toveriamme oli olleet vastassa sitä muonaa ja sitä saatiinkin sitten. Kyllä meille sen jälkeen muona taas vähän aikaa riitti, mutta sitten tuli 4 päivän paussi välille ja ankarat marssit päälle, että se alkoi vetää jo vähän totiseksi. No, olitte monta vuorokautta siis melkein syömättä vai? No me oltiin 4 vuorokautta, ettei meillä ollut kuin kaakaota ja 2-3 palaa sokeria päivää päällä. Joo. Että se alkoi tuntua siltä, että täytyy taas saada täydennystä jostakin. Mutta suomalaisella sisulla te vaan sentään eteenpäin menitte? Suomalaisella sisulla päästiin eteenpäin. Tässä välillä eräässä kohtaa yritimme jo täydennystä sillä seurauksilla, että menetimme 1 partiotoveroistamme. Siellä oli 2 kaveria, me kävi edellisenä päivänä siellä kylässä venäjänkielen taitoisia kun olivat, niin emänniltä pyytämässä ruokaa ja saivatkin sitä. Missä kylässä tämä oli? Tämä oli Kivennavan rantakylässä. No saitteko ruokaa? No kyllä ne saivat niiltä emänniltä maitoa ja leipää ja sitten ne kehuvat, että siinä samassa kylässä on kauppa, jossa on suklaata ja seksiä ja sokeria. No te vesikielellä vissiin kuuntelitte tämmöstä? Me vesikielellä kuunneltiin ja seksitkään ei kuulemma maksaneet kuin 9 ruplaa kilo. Me tuumattiin, että nehän on halpoja meille. Että 2 markalla pitäisi saada? 2 markalla ainakin saadaan ja sitten me lähdettiinkin aamulla. Mutta ne oli kai olleet sellaisia juuttaita nämä ämmät. Siellä olikin sotilaat meitä vastassa ja ne alkoivat ampua meitä sieltä. Kerittiin sellaisen kellarin varjoon hypätä siitä
tieltä pois, kun me tietä myöten mentiin, ja ne avasi tulen sieltä äkkiä, huusi ryssä, se stoi, ja samassa pamahti. Mutta alikarisesti Honkanen, hän ei ennättänyt hypätä pois siitä, vaan hänen osui. Me kerittiin Pikkasen kanssa konepistoolilla avata tuli siihen, että siinä ainakin 2 ryssää me näimme kaatua, mutta toiset olivat siellä maastoutuneet, että niistä ei saanut selvää, mutta me päästiin sen tulensuojassa sitten kuitenkin sitä vetäytymään itse pois. Mutta toveria me emme saaneet pelastettua, sillä hän kaatui siihen. Tämän jälkeen me saimme vielä muonaa kumminkin taas niillä entisillä hätähuudoilla. Ja tällä muodolla sitten pääsimme loppuun saakka, ettei enää tarvinnut nälkää nähdä koko matka. Omat lentokoneet toimittivat sitä sen? Omat lentokoneet toimitti. Se oli muuten aika hauska elämys, kun lentokone tuli. Sitä ei oikein voi sanoin kuvata sitä tunnetta, kun nälkäinen mies saa ruokaa. Näkee omaa hakaristin siellä ilmassa. Kyllä. Ja se oli niin lähelle venäläistä lentokenttää tuotu, että se kuvaa myöskin lentäjien rohkeutta, että ne tohtii yksin tulla niin lähelle vihollisen kalamaita. Tässä minulla on vierellani eräs tämän partion jäsen, päivättynyt alikersantti Lassila. Tehän toimitte tällä matkalla hyvinkin tärkeässä tehtävässä radistina, vai mitenkä se oli? Kyllä. No, mitenkä te saitte yhteyden tänne omiin joukkoihin? Tuottiko se vaikeuksia matkalla? No siis yhteyden pitoa sitä me emme tienneet sitä, kuinka yhteys siis tänne on saavutettu, mutta me nyt tietysti yritimme parhaamme ja niin se vaan laitoimme laitteemme mahdollisimman hyvin ja muuta. Ja yhteys olikin sitten, kun tänne perille saavuttiin, niin tiedettiin, että se on toiminut kohtalaisesti. Ukkosilmojen vaikutuksessa nyt joinain päivinä oli mennyt niin epäselväksi, ettei sanomia saatu enää perille. Mutta saitte siis toimintaohjeita myöskin sinne matkalle? Kyllä, saimme ensimmäisen täydennyksen mukana, saimme uudet toimintaohjeet. Ja niiden mukaan sitten toimittiin jatkuvasti. No teidän piti saada joku vastaanotin koneekin tässä yhdessä ilmatorpeidossa. Mitenkäs sen kävi? No kyllä se saatiinkin, mutta se oli sellaisessa kunnossa, että sitä ei nyt enää voinut siis käyttää, sillä torpedo irtosi varjostaan ja murskautui melkein kokonaan, niin vastaanotinkin oli aivan palasina. No te saitte räjähdysaineita myöskin ilmasta vai? Kyllä, nekin menivät saman tien sellaiseksi jauhoksi sillä kertaa, että niilläkään ei tehnyt mitään. No mistä te olette kotoisin? Minä olen Viipurista kotoisin. No te toivotte vissiin, että te pääsette uudelle retkelle sinne Papulanmäelle vai miten? No, kyllä, oikein huvimatkalle, huvikallille. Oikein. No te Vääpeli-porvali, tehän voisitte kertoa sitten jonkun tommosen mukavan tarinan siellä. Siellähän sattuu tietysti yhtä ja toista tommoista pientä hauskaakin matkalla. Niin, kyllä herra kapteeni, kyllähän siellä aina humorikin säilyy. Eihän sitä unohdettu. Niin. Minkäs minä nyt kertoisin, vaikka tämän kersantti Pikkasen kengän katoamisen menomatkalla. No, antaapa kuulua. Kun joudumme uimaan tai ylittämään erään salmen ja siinä täytyy heittää kaikki vaatteet pois. Ja sitä tavaraa kun oli jo mennessä hirveän paljon, niin niistä oli pidettävää hyvää huolta, mutta kersantti Pikkaselta kuitenkin irtaantui toinen mono. Hänen pakkauksestaan se putosi sinne koskeen tai semmoiseen virtaan. Ja hän ei huomannut ajoissa, se painui sinne pohjaan ja hän joutui taputtelemaan ja laputtelemaan ilman toista kenkää. Noin 1,5 kilometrin päästä kuitenkin me joudumme pysähtymässä. Tämä ratistimme lähetti sanoman. Ja hän kohta alkoi tekemään erään vanhan kalossin kanssa siellä tuttavuutta ja siitä se sai kengän itselle, jolla se laputteli monta 100 kilometriä. Mutta tämä kuitenkin engen pitkään näkyy kuluneen niin pahasti, että se joutui laputtelemaan ilman sitäkään. Siis sukkasillaan joutui kävelemään monta 10 kilometriä. Siis mono toisessa jalassa ja paljas jalka miltei toisessa. Sukka siinä oli, mutta räpäleänä hatu näkyy pohjaa. Minkälaisissa jalkeneissa te muuten liikut? Oliko teillä kengät vai saappaat? Etupäässä saappaat, herra kapteeni, meillä oli. Mutta saappaat on paremmat tämmöisellä kuin kengät? Niin, ja tommoset kohtalaisen avarat saappaat, että niihin mahtuu myös vähän tauhkaan. Kuitenkin se pitää olla sopiva jalkinen, ettei hierrä. Niin. No mitenkä te sitten, kun te uitte siellä näiden salmien yli, niin mitenkä te varusteenne kuljetitte?
No se oli niin matala salmi siinä, että me siinä pääsimme vallan siis kävelemällä, mutta meikäläistä miestä oli aivan tarpeeksi vettä kulkkua myöten. Tuolla ylhäällä käsien päällä riiputimme niitä. Ja niin siinä salmessa vielä kun ylitimme, niin kun pääsimme sen salmen toiselle puolelle, siinä oli, minä huomasin kun panin päälle, niin siinä oli vanha varsinainen konekiväri ristetty tuommoiseen koivuhaarukkaan. Ja siinä oli eräs taulu, ja minä käskin alikersti Vistin, että luepas mikä tämä taulu on. Ja siinä luki niin, että tässä lepää 20 punasankaria, jotka ovat kaatuneet tällä niemellä taistelussa valkosuomalaisia vastaan. Vähän pisti nuo hiukskarvat pystyyn, kun näki, että istuukin ryssien sankarihaudan päällä. Mutta eipä tuosta mitään, jatkettiin vaan tehtävään. No paljonko Äiväli arvella, että te tällä matkalla ryssiä tuhositte? No herra kapteeni, se nyt on vähän vaikea sanoa, kun joudumme joskus kahakoimaan pimeässäkin, että se oli vaikea nähdä, että kuinka paljon niitä tuli tarkalleen tapettu, mutta kai ne jokainen osaltaan tarpeeksi niitä lahtasivat. No siltä aina tuntuu. No entä sitten kersantte vieläkö teille joku tarina muistuu tässä mieleen? No minulla johtui mieleen tuosta samaisesta joesta, josta uimme yli, jossa minä kadotin kenkäni, niin takaisin matkalla Vääpeli-Porvari joutui saman kohtalon käsiteltäväksi, josta minä olin tietysti vahingon iloisena. Minulla oli hyvä mieli, koska minä näin hänen saappaansa lillivän siellä pitkin myötävirtaa. Minä koitin ottaa kameraani, mutta en ehtinyt. No te otitte valokuvia myöskin tällä matkalla? Kyllä, minä otin valokuvia. Ne on varmaan mielenkiintoisia. Minä otin siis 16 kuvaa kaikkia tältä matkalta. Jaha. Sitten tämä Porvari sai ne saappansa vihdoin viimein pelastettua ja näin oli taas hänellä saappaat mukana. No te räjäyttelitte siellä, oliko teillä mitään siltojen räjäytyksiä ollenkaan siellä? No ei meillä sitä varten, että meillä oli räjähdysainetta liian vähän mukana, että emme pystyneet siltoja räjäyttämään. Meillä oli kyllä yksi silta räjäytettävänä, mutta se oli niin vahvasti vartioituna, että emme päässeet sen lähelle. Jaha. Paitsi näitä junia. No näittekö te näiden junien tuhoutumisen? Tämä juna, joka suistettiin tässä Karisalmen radalla, tästä minä otin henkilökohtaisesti kuvan, joka on vieläkin se kuva minulla. Oliko siinä ryssiä siinä junassa vai oliko se joku tavarajuna? Siinä oli matkustajavaunuja sekä oli tavaravaunuja, enemmän tavaravaunuja. Tämä juna oli matkalla Viipurista, siis tänne rajalle päin ja Karisalmelle päin. Siinä se oli minusta verrattain jännä paikka, kun vartuimme, koska meillä oli se panos laitettu radalle ja vartuimme junan tulevaksi ja tuli moottorivaunu ensiksi. Ajattelimme, että se nyt menee siihen, mutta tämä oli liian köykäinen meidän panokselle ja tämä meni yli. Hetken kuluttua tuli sitten tämä tavarajuna voimakkaasti puuskuttaen ja minä olin valmiina ottamaan kuvaa ja hetken kuluttua kuului kova räjähdys ja näin ollen tämä juna suistui pois kiskoilta, jonka jälkeen tämä rupesi antamaan hätähuutoja, jotka olivat hyvin kauheat kuunnella, minun mielestäni kumminkin. Tämän jälkeen poistuttiin radan varresta. Mutta ne huudot toisaalta olivat kai miellyttävääkin kuunneltavaa. No. Sillä olittehan saaneet suoritettua. Joo, no kyllähän se tuntui, että joku hätähän sillä nyt on siinä. No kyllä siellä Kannaksella varmaan pistettiin hälytykset toimeen, kun tämmöinen partio siellä liikkui. No, havaitsitteko siellä, että rysset olivat siis eri puolilla tietoisia teidän liikkumisesta? Me havaittiin siitä, että autot eivät kulkeneet enää perätysten, vaan niillä oli aina 100 ja 200 metriä väliä. Ja kaikki katsovat metsään, ketä oli autoissa. Jaha. No niin, se oli vaan valitettavaa, että sitä hienoa virtaviivasta vaunua sieltä tuoneet tälle puolelle. Joo, se olisi ollut meille tervetullut. Varmaankin. No, kapteeni, mitä te sanoisitte noin loppuarvosteluna tämän partion suorituksesta? Niin, täytyy sanoa, että partion matka vastasi täysin siihen asetetut toivomukset.
Partiohan tuli olleeksi matkalla 19 vuorokautta ja antoi koko ajan pienempiä häiriöitä lukuun ottamatta jatkuvasti tietoja matkalla tekemistään havainnosta. Tämäkin väliaika, jolloin tietoja ei saatu, myöhemmin saatiin siten korvatuksi, että kun täydennyksen yhteydessä lähetettiin uusia toimintamääräyksiä, niin samalla myöskin ilmoitettiin, että ne ja ne tiedot ovat saapumatta, jolloin ne viipymättä sen jälkeen tulivatkin. Jaha. No niin, tällainen oli tämän Kaukopartion tosikertomus, joka on jännittävämpi kuin monet meidän jännityslukemistossa tavatut tosikertomukset. Kiitoksia paljon teille suorituksesta ja kiitoksia tästä haastatteluhetkestä.